Oi juttu, mä tein tänne video. Mä tein video, koska joku paskoo tän jäätelö, joka me saatiin koulusta. Ja mulla on käsijarret. Paskakaa tän jätski! Paskakaa! Älkää paskatko vielä! Älkää pyöräjä pois! Menkää pois! Mä tulen! Mäkin kuvaa hei. No niin, mä paskaan tän jätski. Milloin kuvataan se? Nyt! No niin, aja se päälle. Aja se päälle. Mitä mä jumala? Go! Vittu sanois. Ei! Oh! Go! Kyllä jätski nyt räjähti! Oh my fucking god! Hello darkness, my old friend! I can see darkness here again. Se vaan silleen, nyt vittu mä pamppaan sen. Se oli kyllä niin helppoa. Ja tässä on Dual Et Gamer. koske vittu Dual Gamer! Mun nimi ei saa vaihtaa enää elikkä... Se on pysyvä Dual Gamer. Ei tiedä. Mikä sun kanavan nimi on? Läsyt nousi, mutta se ei oo nimi. Oh! Mikä paska nimi? Oot sä? Niin on. Tuo nimi on Jesse. Niin, mun nimi on Jesse. Kaikki tietää jo helvetti. Ei mä teetä videon. Pienemmän hakkaan. Oikein! Mä kerron opettajalle. Kristi, älä päästä sitä teille. No se oli Rekt. Tossa on homo. Tossa on homo. Homo on tossa. Homo juoksee pienemmän pöydän. Homo on kolmosluokkalainen. Homo potkas. Ja toi on homo. Niin toi onkin.